päivä ja ei huoletta häivä. On tänään onnenpäivä ja onnellinen oon. Tänään lähdetään retkelle ja se tarkoittaa... Minä pääsen Rovaniemelle, minä pääsen sinne Jatan tykö ja minä pääsen sinne ystäväni Jonnan kanssa lähtemään. Niin meillä on retkiviikonloppu. Happy. Mutta tämä myöskin tarkoittaa vähän kiirettä, häsellystä ja kaikkea muuta ylimääräistä sitten niin kuin tähän perusarkeen. Ja olen tehnyt myöskin tänään töitä vähän niin kuin kotoa tässä, että ennättäisin kaikki tehtyä. Mutta joo, lähdetään tosiaan käymään siellä mutka ja katsotaan, jos me saataisiin sieltä vähän sitten treeniltäkin settiä aikaiseksi, mutta semmonen sekopolla pojat, se on viikonloppu tiedossa, että katsotaan mitä tästä tulee. Ihan innoissaan. Tämän viikonlopun agenda on niin sanotusti etanaterapia ja mitä mä katsoin, niin siihen kuuluu silloin viiniä ja treeniä. Eikö se ole aika jes? Kamat on pakattu. Salikassi on tyhjennetty siten, että se menee kiinni. Eli sieltä on otettu kaikki mahdollinen ylimääräinen. Ja se menee just kiinni. Eli se on oikeasti niin kuin liian pieni. Tulostimen kanssa on tapellut tänään hyvin vahvasti. Veronumeroiden kanssa olen tänään tapellut hyvin vahvasti. Ja mun pitäisi kerätä käydä vielä kauppasilla tossa pieniä hankintoja tekemässä, mutta ehkä me päästään tänään reissuun. Kello on vasta 1. Ei mitään, mä voin hengittää. Ja nyt mä sain jonkun viestin. Jei. Se oli hyvä, kun me käytiin siellä Saarasella sieltä Kaamosesta. Niin siellä oli mukaan se maailman suurin hulkkamäki. Niin joo, 2 kilometriä. Kunto on jo loppunut. Nyt jo matka. Oi! Ai niin, pitääkö laittaa päälle se vekot? Missä me ollaan? Turistit! Jonna! Ai sulla on oikein tommonen stikki siinä. Joo, kato, mä oon vaan tämmönen. No mut toi on ihan täydellinen, koska tää niinku... Mut mä tilasin silloin, kun mä olin laiska. Täällä on muitakin täällä Rovaniemellä. Jei! Jos kerrankin et kuvata. Herra aurinkoinenkin on paikalla. Kato, se käänsi pään, kun se meinas hymyillä vahingossa. Se ois vielä saanut niinku kameraa taltioijuttua. Siitä Kokkola. Kauneus ennen kaikkea. Olisi kiva näyttää hyvää. Mitä sä näytät? Transmit! Lämpeni, ei oo enää mitään ongelmaa. Se vaan pitää saada niinku. Joo. Loppu kaikkikin. Ihmeellistä. Mulla on kaikki hyvää niin vapaa. Joo. Selvityksiä asiat. Joo, saatetaan. Niin vuosivapaat saa johtaa yhä päiville, jotta sun pitää päälle tasoittumia. Yeah.
Henkiä kysytään, mulla ei ole väliä. Tuntuu, että "15 squats with the twist". Mikäs se on? Siellä se voima yllää. Ja mahtavaa toukapää, toi makia! Täällä on mukava seurata ihmisiä, jotka treenaa tosi ja jotka pystyy siihen. Eiköhän tässä teillekin tuu vähän lisää. Taas tsemppi, motivaatiota päästä parempaan kuntoon. Mun olisi tänne keksiä, että on hyviä vitsejä, että Maria olisi voinut yllättyä ja katsoa tätä videota. Että kuinka hauska kaveri sillä onkaan mukana täällä Rovaniemellä. Puisi. Ai tässä on hieno. Tää oli tosi hyvä kuvakulma, mistä mä oon kuvannut mun omia nenänreikiä. Täydellistä. Joo. Kauhean nättiä. Kattokaa miten hirveät painot tossa viikinkipunneruksessa. Ai että. Mitä meistä sanoo? Niin, että mä enkä edes katso, että osuu, kun mä kameran. Mä aina vaan heitän sen johonkin. Ja yksi päivä mä yritin kuvata mun säkinnostoon, niin siinä näkyy vaan mun käjeen. No todistettavasti oli Pro-meininki! Joo. Silloin se saa tuo kamera oikein päin. Semmonen jonnaboksi. Siellä se pykää. Soleva. Kipau. Kipau. Se on oikeesti huvittavaa, kun näitä kameroita on joka suuntaan. Se on toinen tuossa. Mut siis täällä on ihana, että meillä siellä salilla se soi rokki koko ajan. Ja tässä ei voi tehdä mitään videoita, sit kaikki pitää olla niinku ilman ääntä. Niin sitten se, että... Se on meillä tuolla muualla, mutta se on aika hiljaisella. Joo, ja siis niinku yleensä ihmisillähän, mullakin on yleensä aina kuulokkeet. Mä en tiedä, niin, ja sit varmaan 90% niin. Kuuntelee omaa haluamansa musiikkia. Kyllä. Kyllä. Täydellistä. Annaks sä mulle nyt vinkittyä, että miten mä nostan niinku tukkia tätä unnertamassa? Tähän on tukkia, miksi sä tuolla tukkia? No kun mä en osaa mennä tähän. Siis mehän emme ole ystäviä, minä ja hän. Kumpi? 51,8 vai 52? 5. 1,7 tai 5. Se kasvaa. Se on tarkka määritelmä. Ai se kasvaa? Siis onko se lihonut? Onko me työtänyt 80? Joo. Eikö 90? Työsikö? 80? Mitä helvettiä? Iso tukki kävi puntarilla, liekö se lihonnut jouluna? Latausta kauniista. No jos on noin 50, se riittää mulle. Joo. Mulle ei riittäisi. Meille ei riittänyt. Silloin kun meitä ei ykkösiä sillä, niin se ei kuule riittänyt, että se ottaa 50, niin laskettiin kaikki. Kaikki grammat ja... Oliko se oli jotakin... Se oli 51 ja 7... 51,3. No jotakin semmoista, niin mehän työsin minkä 79 ja 3 vai 4, vai mitä se olikaan. Kun me tässä mietittiin, että voinko sanoa, että olen työtänyt 80 vai no.
Mikä sua jännitti? Mä kuulin tonne asti. Tuo tukki! No onhan se nyt hirviä mörköä. Joo, molemmat täällä näin. Yeah. Mutta siis, kuinka kauan Suomen vahvimmasta on? Paljonko tuo Eihän se ollut noin iso halka. Siellä on kaksi isompi. Ei, mutta en mä siitä, vaan siis siitä, että siitä on niin saatanan kauan, kun mä oon nostanut. Onhan sitä koskaan hallussa. Ja tuo on niinku paksun pihviä. Mutta aivan siis, tiedättekö semmonen Tuliko hytinä? niinku hytinä etureisiin, aivan tärisin tuolla alla kuulkaa, että pelottaa, miten se käy? No miten kävi? Oliko mä sulla tällä kaksinkertainen? Et ollut. En vielä. Tuntuu, että menin poikki. Oli pelottavaa. Oli pelottavaa. Mä arvin, jos me tunti kaikki tää näin. No yhtään. Ei vähän supportilla tässä. Me ollaan tukiselkäranka. Tukin selkäranta. Joo. Tää on ihan hauska tuntuu. Kattokaa! Vaipperina vetelee siellä. Takapiti, joo, jännittää. Muakin jännittää. En mä tiedä, ei mua se paino jännitä, mutta siis se, että Tuo oli helppoa. se on niin. Okei. Niin. Nää ei oo yhtään tarkkoja. Ei. Mutta jos joku haluaa tässä PR, niin silloin se on 35. Okei. Siinä on vähän eri laskentakaava sitten. On. Mutta me luultiin kauan aikaa, että se on 35. Koska se oli ilmoitettu. Kyllä. Ei passa joo, tommosia ei kannata kyseenalaistaa niinku lähtökohtaisesti. Ei tule paha. Tunnu hyvältä. Noin, seuraavaksi. Tule samaan. Töttönä, hyvä. Väännä. Ja taakse. Noin. Siinä otti siellä selkä. Siis, onks sä korkeakoulutettu, kun sä noin fiksusti osaat? Siis nyt niinku ihmiset kattokaa mallia. No voidaan me katsoa sitä perperiäkin. No mut se meni tosi hyvin. No, kyynärlämpäriksi joo. Siis tähän näin. Kokeillaanko vetää porukalla? Sometin. Siitä vaan. Siellä voit tehdä vaikka sitä, hakea sen sinun tangon tänne tuolta ja jumpata sillä tai Hän on riski. heiluttaa hula vannetta tai tehdä niitä. Sitten pitää katsoa mitään. Sillä heiluttaa. Punnerusvoima edelleen hanurista. Ei vaikuta, vaikka salia vaihtaa, niin yhtä huono. Kyllä se sieltä lähtee. Jokainen toistoo eteenpäin. Vaikinkin. Punnerusräppumin. Ui! Nää on kiva. Missä mä tän teen? Tuohon ei riitä mun taidot. Ihan täällä niinku taustatekijöinä ihailen Tessan olkapäitä ja
aion plagioida kaikki liikkeet, mitä hän on tänään täällä tehnyt, jotta saan samanlaiset olkapäät. On se huikea. Mä tuun sulle taukoturiseen. Täällä on taukoturinat. Noniin. Yksi ojentaja. Se on tärkeintä. Etkö mä nyt? Mä lomalla. Mä en tiedä, onko täällä mitään. Laihuinko mä? Mitään ei oo jäljellä aikaa olla. Mulla on posket lomalla. Vaan sillä, että ei näy ihan suoraan tuo paino, millä mä teen penkillä surullisella. Mä teen oikeesti pitkiä sarjoja. Se oli pakko niinku korostaa tähän, että niinku... Kyllä ja tosi kapealta. Ja tosi pitkiä sarjoja, ja sanottiinko se vielä, että niinku oikeesti tosi pitkiä. Ja monta sarjaa. Niin, ja silleen niinku... Viimeiset 2 tuntia on mennyt tässä. Melkein. Nyt on niinku pudotussarja loppupää. Jep. Eikö se näin mennyt? On. Mut eikö hyvä sali Jatalla? Siis on. Mä tykkäsin kyllä, viimeiskin käytiin tässä, niin tykkään kyllä niinku viihtyiseen, mä tykkään siitä, että tässä on niinku jaoteltu näitä. Ei oo semmonen tosi iso kauppa. Nyt se kuuntelee tuolla. Niin, se näytti keskellä. Niin näyttikin, tosi reilu. Joo, niin sillä ei tykkään siis. Joo, ja siis tää on tilava ja tämmönen avara, mutta ei oo kuitenkaan semmonen niinku laitos. Niin, just se. Semmonen niinku, että siis tää on kodikas. Just. Viihtyisin, ja jos asuisin Rovaniemellä, niin täällä kävisin. Saatan muuten olla elämäni ekaa kertaa Rovaniemellä, en tiedä. Mun täytyy nyt kertoa tässä, jos eilen sieltä tulomatkalla tänne. Mari oli aivan varma, että hän on käynyt Rovaniemellä. Mä oon käynyt kyllä Rovaniemen Prismassa. En tiedä mihin ollaan oltu menossa, enkä tiedä miksi, mutta mä oon käynyt siellä. Sitten kun me lähestyttiin Rovaniemeen, niin sitten Mari sanoi, joo kyllä tää näyttää tutulta, mä oon käynyt täällä joskus aikaisemmin. Aivan varmasti. Sitten me päästiin tuohon ihan huudeille, että oltiin niin almost keskustassa, niin ei, mä en oo kyllä käynyt Rovaniemellä koskaan. Silloin 20 kilometrin matka, ei niinkään pitkästi. Ei, mutta niin kerkesi muuttua niin aivan laajasta toiseen, että sitä voi itsensä yllättää. Voi, ei siis jos joku tietää, että onko mä käynyt Rovaniemellä aikaisemmin, niin kertokaa, koska siis niinku, mulla on nyt tosi jotenkin epävarma fiilis ja mulla on joku etiäinen siitä Prismasta. Mutta ehkä mun pitää käydä siellä, jos mä muistaisin niin, sitten. Käydä huudeilla. Niin, mutta sittenkin voi olla 10 vuotta. Niin. Tuu nyt säkin kuvaamaan. Minä tulen kuvaamaan tänne, kun minä en vaan istuttele vähän sontelia täällä. Lihas kasvaa levossa. Niin, mä yritän. Onko täällä yhtään Leo? Mihin Leo vois lihaksen laittaa? Niin. Mä yritin tässä Mulla on noin puolet jäljellä. Kauanko me ollaan oltu täällä? Ei me tultu 10:30 aikaa. Tunti 55 minuuttia. Me ollaan oltu 2 tuntia ja se on Herra puolessa. Jumala! Käydään syömässä. Mä oon treenannut Tunti 55. puoleen vuoteen yhtä paljon. No ei oo vähän. Siistiä. Niin se vaan menee, kun on seuraan parasta. Niin... Ja parasta seuraa ennen kaikkea. Se pakko nyt itseä kehua. Ennen kaikkea. Kuka oli parasta seuraa? Tulkaa aina meidän kanssa treenaamaan. Ei tarvitse tehdä mitään. Voit tehdä pudotussarjoja ja turinatuokioita. Ei tää turha vakavaksi. Niin joo, menee ei kannata. Mullakin on tosiaan lepohetki. Nyt mä odotan, että se kasvaa. Kohta mä käyn mittaan mun hauiksen. Jep. Ja onko se kasvanut. Ja jos ei se toimi, niin sit mä syön pullaa. Niinpä. Kaikki keinot on käytössä. Pitääkö meidän tehdä väliseen? No onhan täällä nyt hieno. Äiti on laittanut noin kaikki. Pio. Ja kävellä siihen meidän viereiseen puistoon tekemään puroja. Että se kuivuu nopeampaa. Ja nyt On ilon onnenpäivä, ei huoletta häivä. On tänään päivä ja onnellinen on.